valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Kiihdytyksessä kärkeen 3. Daisy's Diamond 5. Infinita laukkaa kiihdytyksessä. Johtovarinalle 6. Teresa Arrow ja kolmatta karteessa 7. Koldaxena. Kärki kolmikosta mittapariväliä tulee 1 Hildegarde, sen tuntumassa 4 Buona Fortuna. Sitten sisällä 9 Heavenly Hilda, toisella 10 Michelle Hallamää. Muista jäi hieman laukassaan 5 Infinita. 3 Daisy's Diamond johtaa rinnalla, etenee nyt 7 Koldaxena. Vaatelijan tuntuisesti ja hakee johtopaikkaa. 15-6 avauspuolikas, 6 Teresa Arrow nyt sisällä kolmantena. Kun on puolitoista kierrosta matkaa maaliin, vaihtuu johtonimi Hannu Torvinen ja 7 Koldaxena kärjessä. 3 Daisy's Diamond johtavan takana, 6 Teresa Arrow nyt sisällä kolmantena, 10 Michelle Halme lähestyy kärkeä toista rataa pitkin ensimmäisenä, 6 Teresa Arrow nostaa, jatkaa sisällään, näin Michelle Halme pitää edelleen paikan toisella ilman vetoapua, toisessa ulkona 9 Heavenly Hilda, 1 Hildegarde sisällä neljäntenä, 4 Buona Fortuna, 5 muista jäänyt enemmän nyt 5 Infinita. Koldaxena Hannu Torvinen kellottaa kierroksen väliajaksi 16.8 ja kun kirjakierros käyntiin, Risto Väreen ohjastama 10 Michelle Halme tenee nyt ulkopuolelle. Toisessa parissa näin ollen 3 Daisy's Diamond, 9 Heavenly Hilda, kolmas pari nyt 6 Teresa Arrow ja kolmanteen ulos nostanut 4 Buona Fortuna. Sisärataa päättää pääporukan 1 Hildegarde, ratkaisevasti jäänyt 5 Infinita. Viimeistä kertaa takasuorelle lähdössä 1, johtopaikalla 7 Koldaxena, toisella 10 Michelle Halme, 3 Daisy's Diamond johtavan takana ja toisessa ulkona on 9 Heavenly Hilda, kolmas 500 aikaan 19.4, sisällä kolmantena 6 Teresa Arrow, kolmas ulkona 4 Buona Fortuna, sitten sisällä 1 Hildegarde, päätös 500 ja täydessä vauhdissa, ei vielä kireä kolmannella, 7 Koldaxena johtaa. 10 Michelle Halme puolittain ulkopuolella. Toisessa ulkona jatkaa 9 Heavenly Hilda. Johtavan takana 3 Daisy's Diamond. Johtson kiriluukot täysin kiinni. Kolmannelle kiriin 9 Heavenly Hilda. Tämän takaa jo 4-6 Teresa Arrow ja näin 4-kaistaa yhtäkkiä käytössä. 7 Koldaxena johtaa, rinnalta taipuu Michelle Halme. Daisy's Diamond johtavan takaa vapaa väylät vapauteen. Mutta ei aihetta ohitukseen. Koldaxena irtoaa helposti. Daisy's Diamond ja 6 Teresa Arrow kakkosmatsissa Hannu Torvinen ja Koldaxena avaa Vermonillan. Viimeiset 500 metriä aikaa 16.4. Lähdön 2 esittelyyn on aikaa 11 minuuttia. Lähdön yksi voittaa 7 Koldaxena, Hannu Torvinen tuloksella 17.3.
Koldaksen ja Hannu Torvinen johtopaikalta voittaa lähdön 1 tuloksella 17-3. Uran toinen startti ja siitä avausvoitto. Tallin soturi Prinsessa omistaa Jyri ja Mari Malminen kasvattajat. Kaarin Vahesalu hoitaa Hannu-Pekka Korpion valmentaja. Oikein lämpimät onnittelut. Täältä saapuu Koldaksena ja Hannu Torvinen yleisön eteen. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Toi on aina niin ilo silmälle, kun ohjastaja antaa maalisuoralla hevoselle menoluvaa ja hevonen kiittää ja karkaa vastustajilta. No just näin, että tosi hieno suoritus tänään. Et viimeksi hevonen tuntui tosi hyvältä, mutta silloin ei, jostakin syystä ei ollut kaikki ihan kunnossa, mutta tänään jo heti lämmittelystä alkaen, niin hevonen oli todella hienon tuntunen ja teki hienon työn tänään. Toi oli muuten aika kivasti sanottu, että tunsit jo lämmityksessä, että hevonen oli tänään omaa itsensä. Onko se muuten miten tärkeää info-ohjastajalle tuo lämmitystieto? No on se tietysti jo välillä, että tietysti nykyään valmentajat moni lämmittää itse ja näin, että se on aika semmoista normaali ote. Onneksi. Hyvä. Teit siitä porukan aika onnelliseksi. No joo, että kyllä tämä voitto on tietysti omistettu Malmisen Jyrille, joka lähti ihan liian aikaisin tuonne pilvereunalle, että heillä on hienoa kasvatustyötä ollut ja tämä on yksi taas, että tosi se harmi homma ja näin, mutta elämä jatkuu ja kasvatustyön tulos näkyy taas tässä näin. No se oli tosi hienosti kyllä tämä haastattelu niputettu. Onneksi olkoon Hannu ja Koldaksena. Jees, kiitos. Hieman reilut 6 minuuttia aikaa. Lähdön 2 esittelyyn. Tulee eristys ensimmäisessä oli 7. Tulee eristys on 7 Koldaksena, 3 Desis Diamond ja 6 Teresa Arrow, 7, 3, 6. Tulee eristys lähtöön 1.